Pintaremontti on kirja ihmisistä, jotka tekee ehkä klassisen virheen, eli kuvittelevat ruohon olevan vihreämpää aidan toisella puolella. Tämän kirjan keskiössä on oikeastaan sellainen sisaruspari Sami ja Henna, jotka omilla tavoillaan kärsii lapsettomuudesta tai on tiukka tuska saada perhe perustettua. Samilla se on ehkä mennyt vähän semmoiseen ainakin ulospäin sähläämiseltä näyttävään toimintaan, ja Henna sitten ihan klassisella tavalla kärsii lapsettomuudesta. Sitten siinä on heidän äitinsä, joka on juuri jäänyt leskeksi ja takertunut näihin jo lähes nelikymppisiin lapsiinsa ja yrittää sitten sitä omaa elämää elää siinä vaiheessa, että vieläkö tässä nyt mitään kannattaa enää 70-vuotiaana tehdä, vaikka nyky-70-vuotiaat on nuoria ainakin omissa silmissäni. Sitten siinä on myös oman peilin antaa sen Samin lapsuuden kaverit Markus ja Pesonen, joista molemmilla on elämäntilanne siinä mielessä hankala, että Markus on jäänyt tahtomattaan kolmen lapsen yksinhuoltaja isäksi ja yrittää siitä arjesta toipua. Ja sitten Pesonen taas on omien vanhempiensa omaishoitaja. Kaikilla hahmoilla on mun mielestä sellainen pieni esikuva todellisessa elämässä, että mä oon kuullut tarinoita, tavannut ihmisiä kyseisenlaisissa tilanteissa. Ja tietenkin itse olen tässä viimeiset vuodet elänyt pikkulapsiarkea. Omat lapset on vielä sen verran pieniä, niin kyllä se tavallaan se leikkipuistojen kauhut ja hauskuudet ja kohtuuttomuudet tuossa kirjassa sitten sen takia korostuu. Ja ne oli vaan mun mielestä läsnä sekä omassa elämässä että mun mielestä keskustelussa. Ja se isoin aihe siinä kuitenkin mun mielestä on ehkä se lapsettomuus ja ne isot asiat, että jossain vaiheessa tajus, että aika monella ystävällä, jotka on siitä kärsinyt, niin pahaa tarkoittamattomat sukulaiset on sitten niin kuin huumorivarjolla kysellyt, että mitenkäs, eikös teille nyt, että tarviiko teille tulla auttamaan ja muuta. Niin oikeastaan sen raivon kautta niin kuin tavallaan, että rupesi niin kuin raivostuttaa, että se on niin iso asia, että siitä tavallaan kysytään vasta, kun toinen haluaa siitä kertoa. Et ehkä se sitä kautta niin kuin sekä omassa elämässä että ilmassa olevien keskustelujen kautta, niin kuin kaikki ainakin omat kirjat, jotka nyt tapahtuu nyky-Suomessa, niin oikeastaan lähtee. Aiheet kuulostaa tosi synkiltä, mutta mun mielestä ehkä kirja ja uskon, että näytelmäkin tulee olemaan valoisa ja hauska. Mulla oli siis koko aika takaraivossa semmoinen romanttisen komedian kaava, että alussa saattaa olla jotain hankaluuksia ja vastoinkäymisiä, mutta se yritin ainakin kirjoittaa lopusta niin semmoisen pumpulisen ja höttösen kuin mahdollista. Ja en kyllä hävennyt Hollywood-loppua enkä mitään sen tyylistä. Että ehkä suurimpana esikuvana sitten brittiläinen Rakkautta vain -elokuva, jossa lopussa kaikki aurinko paistaa kaikkiin päähenkilöihin tekemättä sen enempää juonipaljastuksia. Ja mä oon iloinen, että tässä nyt, tää on mun neljäs ensi-ilta Kansallisteatterissa, kolme tätä edellistä kirjaa on sinne dramatisoitu. Ja nyt päästään taas tekemään niin kuin tutussa talossa, ja mä uskon, että dramaturgi Minna Leino ja ohjaaja Irene Ahon ja loistavan työryhmän käsissä tästä tulee niin kuin omanlaisensa uusi taideteos, josta sitten katsojat pääsee nauttimaan. Ja mä oon varmasti innokkain katsoja, koska mä en puutu näihin prosesseihin silleen muuta. Totta kai luen käsikirjoituksia ja silleen, mutta ei mulla ole siinä mielessä teatteriammattilaisen ammattitaitoa, että mä oon varmasti se innokkain katsoja eturivissä, ja mä toivon, että kaikki muutkin tulee sitten joukolla katsomaan Pintaremonttia, kun tästä vaikeasta ajasta päästään yli.